sammal. Sammal kasvaa kallion päällä puolella. Ihollesi kasvaa kuoliaaksi. Ja ne ovat sammalen peitossa. Kuuntele joitain kappaleitani. Osoitteessa maila-sammal on persoonani päällä. Minulle ei voi sattua vahinkoa tai onnettomuutta. Yksikään henki ei tapa minua. Ei nuoli haavoi minua. Ei närästys eikä vesinymfi repi minua. Heräsin ja silmäni avattuani huomasin olevani sammalen päällä. Tuo on mahtavaa. Mä nyt varjossa, joissa olin ilmeisesti nukahtanut vaivamassa hänen samalta. Hiekan tunnustuksesta ja ystävällisestä huomiosta kiitollisen autioituneen olennon vastaus oli tuo kaunis.